Tänään on vaalipäivä. Mä oon Myllymäen Klasu ja kuntavaaleissa Parkanossa numerolla 13 ja aluevaaleissa on numerolla 2664. Ja on varmasti osallistunut kaikkiin vaalikoneisiin, mitä vaan oli mahdollista, niin käynyt vastaamassa huolella. Jokaisessa kysyttiin vähän vaalilupauksia, on ollut varovainen niitä sellaisia lupauksia antamaan, mitä ei pysty pitämään, mutta se mulla on ollut, että olen tavoitettavissa. Ja sen minä pystyn kyllä lupaamaan. Toisaalta haluaisin kyllä lähteä tavoittelemaan sitä, että mikäli tulisin valituksi kaupungin valtuustoon, niin olla jatkamassa näitä videoita ja eri puolueiden edustajien kanssa käydä keskustelua videoilla näistä pykälistä, mitä tulee sitten lautakunta-, hallitus- ja valtuustotasolla. Siis sikäli kun tulen valituksisi ja äänimäärä on sellainen, että tulisi vastuuta. Se jää nähtäväksi, mutta tänään se tiedetään. Varmasti jo kello 21 tiedetään jotakin ja 10 tiedetään vähän enemmän ja sitten 10 jälkeen ennen puolta sitten on selvillä, ketkä meistä sitten on vastuuta kantamassa. Aluevaltuustossa tai hyvinvointialueella, aluevaaleissa olen pitänyt sellaisia teemoja nyt esillä, joita ei hirveästi muilla ole. Kun henkilökunta voi hyvin, asiakkaat voi hyvin. Se on yksi. Myös kuntapuolellakin pidetään henkilöstöstä huolta. Me ei ole aina siinä kauhean hyviä oltu, mutta siinä on meilläkin parannettavaa, siis päättäjillä. Toisaalta aiheenani on ollut aluevaaleissa myös palokunta, eli pelastuspuoli, ensihoito ja sopimuspalokunnat. Sieltä rokotetaan koulutuksista, sieltä otetaan määrärahoja pois. Esimerkiksi Pohjois-Pirkanmaan alue, niin meidän täytyy pitää meidän hoitotaso hyvänä, pelastuspuoli 247 ja sitten sopimuspalokunnissa täytyy kyllä koulutus pitää korkealla. Siinä on tulossa uusia ja on tullut uusia Pirkanmaallakin uusia innokkaita VPK-laisia ja monesti ne jää niin kuin vaille hyvää koulutusta sen takia, että määrärahoja ei ole. Tähän pitää puuttua ja me tarvitsemme näillä alueilla sopimuspalokuntia. Jos sua nämä aiheet kiinnostaa, jos pidät niitä yhtenä tärkeänä sosiaali- ja terveyspalveluiden lisäksi, niin 2664 aluevaaleissa ja kuntapuolella numero 13. Tavataan arjessa ja pidetään yhteyttä.